kaikille, täällä LPS Söpeli, ja mä ajattelin kertoa, että mulla on toinenkin kanava olemassa. Ja niin, sen on Jönekeri Hullu, ja se kertaa on Unikitty, se Jönekeri. Joo. Ja samalla mä ajattelin sanoa, että jos te olette sitä mieltä, että mun pitää tehdä lisää piirtovideoita, pistäkää alas kommentteihin. Ja ettei tästä tule liian lyhyt video, niin mä ajattelin tässä samaa sanoa. Ottakaa, mulla tuli ajatus, katsokaa. Ihan pieni hetki. Ja kertokaa, minkälaisia videoita mä voisin myös tehdä. Se oli se asia. Mä en tiedä, miksi mulla tulee outoja ajatus, katsokaa. Mutta moikka, se olisi taas ensi kertaan.